Kaunis kaupunki tämä Helsinki. Hyvä yleisö, tervetuloa seuraamaan Helsingin taide- ja kulttuurivision julkistustilaisuutta. Tänään tässä tilaisuudessa tämä valmistunut visio julkistetaan ja sitten se luovutetaan kaupungille ja oikeastaan meille kaupunkilaisillekin. Minun nimeni on Reetta Räty ja luotsaan tätä tilaisuutta. Koronatilanteesta johtuen olemme Suvilahdessa, Sirkossa, pienen yleisön ääressä ja monet teistä seuraavat tätä tilaisuutta striimin välityksellä. Oikein lämpimästi tervetuloa, voi sanoa todella lämpimästi tervetuloa täällä Suvilahdessa. Kaunis kesäpäivä ja lämpimästi tervetuloa myös siellä ruutujen äärellä. Talvella 2019 Helsingin kaupunki asetti itsenäisen työryhmän valmistelemaan kaupungille kulttuuri- ja taidevision. Se ulottuu vuoteen 2030 ja sehän on ihan hetken kuluttua, niin kuin tiedämme. Työryhmä koostuu helsinkiläisistä taide- ja kulttuurialan ammattilaisista ja tässä matkan varrella työryhmään kuullut laajasti asiantuntijoita ja tietenkin kulttuuri- ja taidealan toimijoita ja kaupunkilaisia. Nyt työryhmän työ on valmis, mutta keskustelu jatkuu. Me ollaan tosiaan nyt Suvilahdessa, mutta tämän tilaisuuden videot on kuvattu Hanasaaren voimalaitoksen alueella. Ja siihen on todella hyvä syy. Yksi vision konkreettisista toimenpide-ehdotuksista nimittäin liittyy juuri Hanasaaren voimalaan. Nyt kannattaa olla kuulolla. Kun voimalan nykyinen toiminta lakkaa vuonna 2024, työryhmä ehdottaa, että voimala saisi uuden elämän kulttuurin, teknologian ja kestävän kehityksen keskuksena. Hanasaaressa me kaikki voitaisiin nähdä esimerkki jälkifossiilisesta yhteiskunnasta ja samalla elävästä, ajassa muuttuvasta kaupunkiympäristössä. Ajatelkaa tilannetta, jossa hiilienergian sijaan siellä voimalassa virtaisi taiteen ja kulttuurin energia ja voima. Tänään tosiaan me päästään Hanasaaren tunnelmiin videoiden kautta. Tässä tilaisuudessa on 3 osuutta. Ensin tämän itsenäisen työryhmän laatima visio siis esitellään ja se luovutetaan pormestareille. Täällä he ovat valmiina, kiihkeänä odottavat tilannetta. Seuraavaksi vision työryhmäläiset hieman haastavat kaupungin avainhenkilöitä vision konkreettisesta toimeenpanosta. Ja lopuksi kokoonnumme tänne pyörään pöydän ääreen yhteiskunnan eri toimijoiden kanssa vähän pohtimaan sitä, että miten taide ja kulttuuri yhdessä muiden alojen kanssa voisi edistää sitä, että meidän kaikkien olisi parempi elää täällä kaupungissa. Somekommentteja ja kysymyksiä keskustelua varten hashtag taide ja kulttuurivisio. Hashtag taide ja kulttuurivisio. Hyvät ystävät, me aloitamme. Videon taustasta ja sisällöstä tulevat kertomaan tietenkin visiotyöryhmän jäsenet. Tervetuloa työryhmän puheenjohtaja, Helsingin kaupungin orkesterin intendentti Aleksi Malmberg, Urban Apan taiteellinen johtaja ja koreografi Sonja Lindfors sekä kulttuurialan moniottelija Leif Jakobsson. Olkaa hyvät. Kiitos Reetta ja hyvää iltapäivää kaikille. Työryhmän puolesta kiitos siitä luottamuksesta ja siitä, että kaupunki haluaa katsoa taidetta ja kulttuuria pidemmällä jänteellä. Minusta se kertoo jotain tosi merkityksellistä Helsingistä. Tämä visiotyö sai itunsa nykyisen kaupunkistrategian valtuustokäsittelyn yhteydessä. Kenties jostain rajan toiselta puolelta nyt meitä katsova kaupunginvaltuutettu Jörn Donner teki ponnen, jonka mukaan Helsingin tulisi laatia taide- ja kulttuurivisio vuosille 2020-2030. Kaupungin strategiasta vastaa kaupungin kanslia, ja niin kansliapäällikkö Sami Sarvilinna asetti keväällä 2019 tämän itsenäisen työryhmän valmistelemaan visiota, jonka tulisi tarkastella taiteen ja kulttuurin roolia pitkäjänteisesti, asettaa taiteen ja kulttuurin edistämiselle tavoitteet ja vieläpä esittää toimenpiteet näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Kansliapäällikkö asetti tälle työlle myöskin ohjausryhmän, joskin tämä nimitys on vähän harhaanjohtava tässä tapauksessa. Ohjausryhmä kyllä
puheenjohtajansa Tommi Laition johdolla esitti joukon teräviä kysymyksiä ja vei meidän ajattelua eteenpäin, mutta aika aktiivisesti vältti ohjaamasta työtä. Sen sijaan korosti sitä työryhmän itsenäistä roolia kaupunkiorganisaatiosta, kannusti rohkeuteen ja omaäänisyyteen ja toivoi lähinnä vaaran tuntua visioon. Täytyy sanoa, että meillä on ollut ihan hirveän fiksu, innostava, sellaisesta eturyhmäajattelusta luopuva, mutta samalla kuitenkin jännitteitä kaihtamaton porukka, joka on omistautunut tälle työlle. Siihen kuuluu Eeka Mäkynen, Elina Knihtilä, Emmi Komlossi, Gitta Kadambi, Leif Jakobsson, Sara Nurberg, Sonja Lindfors, Teemu Mäki, Veli-Markus Tapio ja työryhmän sihteerinä Ulla Laurio. Tässä työssä on tämän vuoden mittaan näkynyt rakkaus tätä kaupunkia kohtaan, ja siitä mä haluan sanoa koko työryhmälle lämpimän kiitoksen. Lisäksi työryhmän työssä on auttanut vuoden mittaan hyvin laaja joukko asiantuntijoita, ajattelijoita, tekijöitä, joiden kanssa tätä visiota on tehty. Nuoret helsinkiläiset tekivät kesällä 2019 oman nuorten taide- ja kulttuurivision, ja me järjestettiin useita osallistavia tilaisuuksia eri kielillä niin kaupunkilaisille eri puolilla Helsinkiä stadiluotsien luotsaamana, kuin sitten taiteen ja kulttuurin tekijöille ja muille elämänaloille. Ja tämä tekemisen tapa on ollut hirveän tärkeää. Tämä visio tehtiin yhdessä, mutta nyt se vasta lähtee toivottavasti elämään. Ja nyt on mahdollisuus muutokseen. Ja seuraavaksi tämän vision keskeisistä näkökulmista Sonja tulee kertomaan lisää. Mahtavaa. Kiitos Aleksi. Ystävät, me elämme todella poikkeuksellista aikaa. Koronaepidemia on ajanut niin taide- ja kulttuurialan kuin koko yhteiskunnankin tosi ahtaalle ja osoittanut, miten ennakoimaton tulevaisuus on. Oikeastaan ainoa varma tulevaisuudessa on se, että se on erilainen. Tulevana vuosikymmenenä ympäristökriisi, globalisaatio, teknologinen kehitys, muuttuva väestörakenne sekä monet muut rakenteelliset muutokset haastavat totutut ajatusmallit ja toimintatavat. Tehdään niin kuin aina on tehty ennenkin, ei toimi enää tulevaisuudessa. Ystävät, me elämme poikkeuksellista aikaa ja poikkeuksellinen aika tarvitsee poikkeuksellista visionäärisyyttä. Tämä kevyt ajatus taustalla työryhmämme lähti rakentamaan visiota ja näitä askelmerkkejä kohti entistä parempaa tulevaisuutta. Taide ja kulttuuri ovat vision kärkenä, mutta helsinkiläinen, eli hyvä, toimiva ja merkityksellinen kaupunkilaisuus ovat sen keskiössä. Prosessin alusta lähtien halusimme katsoa visiotyötä nimenomaan helsinkiläisten, eli kaupungin asukkaiden näkökulmasta. Kysymme esimerkiksi, miltä toivomme helsinkiläisten arjen ja juhlan näyttävän vuonna 2030? Taide- ja kulttuurivisio jakautuu siis 3 päälukuun sekä toimenpideehdotuksiin. Lisäksi visiota täydentävät näkökulmajutut muun muassa yöllisestä Helsingistä, kyllä, yöelämä on tärkeää, harrastamisesta, siitä millä taiteilijat elävät sekä keille taide kuuluu. Työryhmämme Helsingissä vuonna 2030 taide ja kulttuuri ovat hyvän elämän ja kaupungin kehittämisen ytimessä. Toistan vielä, hyvän elämän ytimessä. Tämän pääsanoman eri puolet nousevat esiin vision 3 keskeisen otsikon kautta. Ensinnäkin, taide auttaa Helsinkiä kohtaamaan ja muuttamaan tulevaisuuden. Taide ja kulttuuri antavat kaivattuja työkaluja ennakoimattoman kohtaamiseen ja ongelmien ratkaisemiseen. Puhuimme esimerkiksi siitä, miten taide on turvallinen tapa kokea outoja, tuntemattomia, hämmentäviä asioita, että se on ajattelun ja keskustelun moninaistinen muoto. Että taide, joka on itsessään arvokas, auttaa meitä pysähtymään. Sen äärelle, mikä on ehkä rikki, mitä emme ymmärrä tai mikä on kaunista. Moninaistuvassa maailmassa ja kasvavassa kaupungissa Helsingin tehtävänä on vaalia taidetta alustana ja mahdollistajana ja toimia yhä moninaistuvan taiteen ja kulttuurin kentän yhteen kutsujana. Taiteen avulla Helsinki oppii tuntemaan itsensä, kuvittelemaan vaihtoehtoisia maailmoja ja rakentamaan polkuja kestävään tulevaisuuteen.
Toisena pääkohtana katsoimme nimenomaan Helsingin kaupunkia ja sen mahdollisuuksia. Visiossamme vuonna 2030 taide ja kulttuuri ovat Helsingin kehittämisen keskeisiä voimia. Taiteilijoiden osaaminen on koko kaupungin käytössä läpi toimialojen ja tärkeä tekijä niin terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, hyvän kaupunkiympäristön rakentamisessa kuin koulutuksessa ja uuden oppimisessa. Taide lisää yhteistyötä pääkaupunkiseudulla, Suomessa ja kansainvälisesti. Panostus kulttuuriin on viesti, joka näkyy, kuuluu ja tuntuu. Puhuimme myös siitä, miten luovien alojen merkitys on kasvussa. Itsenäinen, ennakoimaton ja rikas taidekenttä on koko tuon laajan sektorin sykkivä sydän. Kolmas pääkohta taide- ja kulttuurivisiossa käsittelee kaikkien helsinkiläisten osallisuutta ja merkitystä elävän kaupungin tekemisessä. Jokaisen helsinkiläisen elämä on osa yhteistä helsinkiläisyyttä. Se tarkoittaa, että helsinkiläiset, nuoret, vanhat, keski-ikäiset, nuorehkot niin kuin minä, arabin, kiinan, somalinkieliset, ruotsinkieliset, suomenkieliset, viittomakieliset, saamenkieliset, onnelliset, yksinäiset, paljasjalkaiset, hämmentyneet, vastamuuttaneet, luovat kaupungin. Me kaikki helsinkiläiset luomme kaupungin yhdessä. Asukkaiden moninaistuvat kulttuurit saavat kaupungin kukoistamaan ja toivomme, että 2030 jokaisella helsinkiläisellä on yhteys taiteeseen läpi elämän. Kiitos. Nyt Leif, annan kapulan sinulle. Kiitos Sonja siitä. Nyt teillä on ainakin pieni alustus tähän työhön. Jatkan ruotsiksi. Jag kommer att presentera några av de åtgärdsförslag som vi har lagt fram för att man ska nå den här visionen. Det är 5 stycken till sitt antal. Varje åtgärdsförslag innehåller en lång rad rätt konkreta förslag som ni kommer att få ta del av mera under den här dagens lopp. Det första åtgärdsförslaget är att Helsingfors stöder en utpräglad invånarinriktad kultur i alla bostadsområden. Kulturen är inte bara en sak för centrum. Alla människor ska komma till centrum för att få uppleva konst och kultur. Vi ser det som betydelsefullt att alla kan ta del av kultur och konst där de bor. Det vill vi göra med att bland annat öppna utrymmen och lokaler för invånarnas gemensamma möten och aktiviteter överallt i staden. För att göra det här möjligt så vill vi också föreslå att man ska undersöka möjligheterna till lätt tillgängliga och snabba koncept för mikrofinansiering. Det tror vi att kommer att hjälpa människor att aktivera sig, att få en klar möjlighet till snabb finansiering. Det andra åtgärdsförslaget är att Helsingfors stad stärker sin roll som kulturell plattform, möjliggörare och sammankallare. Med andra ord, staden behöver inte stå som arrangör för allt, utan vara just en plattform, möjliggörare och sammankallare. Med att bland annat skapa ett rumsprogram gemensamt för hela kultur- och fritidssektorn. Hur kan vi utnyttja bättre på totaliteten de utrymmen som finns till förfogande och inte leva i en massa olika silos. Sen vill vi gärna också uppmana att försöka skapa alternativa organisationsmodeller för stadens kultur- och konstinstitutioner. Staden finansierar en lång rad olika kulturinstitutioner med givna organisationsmodeller. Vågar man bryta de organisationsmodellerna för att skapa ett bättre resultat? Det tredje förslaget är att det hade jag ännu på det här pappret, är att Helsingfors ska hjälpa konst- och kulturaktörer att minska verksamheternas klimatavtryck och säkra en ekologisk hållbarhet. Det tror vi att man kan göra med att Helsingfors helt enkelt implementerar FNs mål Agenda
2030. Där finns en lång rad konkreta saker som kan göras. Det ska Helsingfors stad implementera. Det fjärde förslaget är att Helsingfors möjliggör en livslång kontakt med konst och kultur för alla helsingforsare. Programmet Kulturens fadderbarn är en liten början. Men om vi börjar med spädbarnen och förskolebarnen så kommer det att ta 80 år innan de har vuxit upp och fått ta del av allting. Så att dels ska förstås det programmet fortsätta och skapa en grund för en livslång relation till konsten och kulturen. Men vi ser gärna också att tjänsterna och resurserna för kulturell äldreomsorg ökas för att motsvara helt enkelt den växande andelen av äldre helsingforsare. Det femte förslaget är att Helsingfors utarbetar en färdplan för det kreativa Helsingfors för att utnyttja konsten och de kreativa näringarnas möjligheter att utveckla hela staden. Med andra ord, lägga ett konst- och kulturperspektiv på all verksamhet, oberoende om det gäller hälsa, välfärd, socialvård, utbildning, planering, stadsplanering och så vidare. Med andra ord, Helsingfors inför konst som en del av vårdarbete inom social- och hälsovården enligt WHO:s rekommendationer från 2019. Dessutom hoppas vi att staden utnyttjar bättre det faktum att det finns en lång rad nationella utbildningsinstitutioner då det gäller konst och kultur i den här staden. Många som inleder sin utbildning där är helsingforsare och många utifrån som kommer till dessa utbildningar kommer att bli helsingforsare. Så ett bättre samarbete med de här institutionerna är någonting positivt. Och vi tycker att Helsingfors ska följa sin position som man har enligt EU:s program Culture and Creative Cities. Att följa den här positionen kunde vara en viktig strategisk indikator för staden att kontinuerligt följa upp. Vi tror att med de här 5 åtgärdsförslagen så har staden en möjlighet att nå sitt strategiska mål att göra Helsingfors till världens mest välfungerande stad. Tack. Tack. Kiitos Leif, Sonja ja koko työryhmä. Aika iso osa tästä työstä tehtiin digitaalisesti, mutta jonkin verran saatiin myöskin ihan fyysisesti aikaan. Ja nyt on tullut aika luovuttaa tämä työ kaupungille. Koko työryhmän puolesta minulla on ilo pyytää pormestari Jan Vapaavuori ja apulaispormestari Nasima Razmyar vastaanottamaan tämä työryhmän taide- ja kulttuurivisio 2030. Muutama sana. Tämä työryhmä teki visiota aikana ennen koronaa, mutta se työn ydinsanoma on mun mielestä sen jälkeen vaan vahvistunut. Edessä on isoja haasteita, tulevaisuus on tuntematon ja nyt on aika meidän kaikkien katsoa laajempaa kuvaa ja sitä, miten kaupunkilaiset kaikki auttaa toinen toisiaan. Ja taide ja kulttuuri tuo ihmisiä yhteen ja avaa uusia näkymiä. Mä uskon, me uskotaan, että Helsinki tarvitsee taiteen ja kulttuurin tekijöitä ja päinvastoin. Koko työryhmän puolesta tässä tämä nyt olisi. Robert Rauschenberg sanoi aikanaan, you begin with the possibilities of the material. Eli aloitat materiaalin suomilla mahdollisuuksilla. Kun työ Helsingin uuden taide- ja kulttuurivision työstämiseksi alkoi,
ainut ohjeeni työryhmälle oli, että ajatelkaa kaikkia maailman mahdollisuuksia, olkaa rohkeita, älkää jääkö tämän instituution nykyisten rajojen sisään, ottakaa riskejä. Älkää tällä kertaa aloittako siitä materiaalista, joka teillä on, vaan siitä, joka tulevaisuudessa pitäisi olla. Helsingin tehtävä on tuottaa kaupunkilaisilleen mahdollisimman laadukkaat peruspalvelut. Missiomme on olla maailman toimivin kaupunki. Yhteisen strategian mukaisesti rakennamme elinvoimaista, kansainvälistä ja modernia pääkaupunkia, joka on kaupunkilaistensa näköinen. Haluamme olla alusta maailman toimivimman urbaanin arjen luomiseen, onnelliseen elämään. Kaikkeen tähän toivoimme apua ja näkemystä taide- ja kulttuurivisiosta. Visio vastaa paitsi keskeisiin kysymyksiin kaupungin kehittämisestä, nostaa esiin myös kysymyksiä, joita emme ehkä itse olisi löytäneet. Visio on kunnianhimoinen laajuudessaan. Iso osa havaintoja ja suosituksia ei kohdistu kulttuurin ja vapaa-ajan toimialalla, vaan koko kaupungin toimintaan. Juuri näin kuuluukin olla. Vision laajuus ja kunnianhimon taso haastaa paitsi Helsinkiä kaupunkina, myös koko ekosysteemiämme. Säätiöitä, yrityksiä, yhdistyksiä, ihan kaikkia tekijöitä. Tästäkin syystä on tärkeää, että vision valmistumista seuraa tänään alkava, toivottavasti laaja ja aktiivinen kansalaiskeskustelu, josta jokainen toimija tunnistaa äänensä. Helsinki on strategiansa mukaisesti ennen kaikkea paikka ja yhteisö. Itsenäisen työryhmän visio kirittää ja haastaa Helsinkiä miettimään, mikä taiteen ja kulttuurin rooli on koko kaupungin toiminnassa. Ei vain siellä, jossa taidetta ja kulttuuria varsinaisesti nyt tehdään. Uskallan väittää, että omaleimainen, kunnianhimoinen ja kansainvälinen taide- ja kulttuurielämä on jokaisen menestyvän metropolin rakentumisen välttämätön edellytys. Missään tätä ei tehdä vain julkisten toimijoiden varassa. Taiteen ja kulttuurin rooli ei myöskään voi rajautua tähän. Vaikeita globaaleja kaupunkikehitykseen liittyviä haasteita ratkaistaan luovuudella, laajalla näkemyksellä ja monipuolisella osaamisella. Tulevaisuudessa taiteen ja kulttuurin tulee olla vahvasti osa tätä työtä. Taiteella ja kulttuurilla ei koskaan voi kuitenkaan olla vain välinearvoa. Alat ovat itsessään ihmisyyden ja yhteisöllisyyden rakentumisen ydintä, kieltä ja tulkintaa, jota ilman kaupunkia, kuten me sen tunnemme, ei voi olla olemassa. Me emme tiedä, miltä Helsinki näyttää vuonna 2030. Hyvä, jos tiedämme, miltä se näyttää huomenna. Ei ole takeita siitä, että vision toimenpide-ehdotukset kestävät aikaa tai vastaavat kaikkiin kysymyksiin, joita eteemme nousee. Olen kuitenkin varma, että pelkällä resurssoinnilla asia ei edisty. Tarvitaan ajattelutavan systeemistä muutosta, jossa taide ja kulttuuri tunnistetaan osaksi kaikkia tekemäämme. Vain näin voidaan saavuttaa pysyvää kehitystä. Helsingfors stadsfullmäktige godkände den 27 september 2017 hedagångna ledamot John Donners hemställningskläm enligt vilken Helsingfors stads kanslichef utnämnde en självständig konst- och kulturvisionsarbetsgrupp. Jag upplever att Jörn idag skulle vara väldigt stolt över det arbete ni gjort. Dock inte fullständigt nöjd, eftersom man alltid kan sträva efter något större.
Det är konstens och kulturens rikedom. Och samma på finska. Helsingin kaupunginvaltuusto hyväksyi 27.9.2017 jo edesmenneen valtuutettu Jörn Donnerin toivomusponnen, jonka mukaisesti Helsingin kaupungin kansliapäällikkö nimesi itsenäisen taide- ja kulttuurivisio-työryhmän. Uskon, että Jörn olisi tänään ylpeä tekemästänne työstä. Ei kuitenkaan täydellisen tyytyväinen, koska aina voi tavoitella jotakin vielä suurempaa. Se on yksi taiteen ja kulttuurin rikkauksista. Kiitos. Hyvät ystävät, arvoisa yleisö siellä striimin äärellä. Kiitos minun ja koko kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialan puolesta työryhmälle hienosta tehdystä työstä. En tiedä teistä, mutta minulla juuri tällä hetkellä on aika vapiseva olo. Se johtuu ehkä jännityksestä hyvällä tavalla, mutta enemmän siitä, että nyt ollaan jonkun erittäin tärkeän asian kohdalla. Helsinki on kulttuurikaupunki ja meillä on monipuolinen, mielenkiintoinen ja aktiivinen taide- ja kulttuurikenttä. Tämä tänään julkistettava visio tarjoaa meille uusia näkökulmia ja haastaa meidät pohtimaan taidetta ja kulttuuria entistä laajemmin ja yhä tärkeämpänä osana yhteiskuntaa. Taiteen ja kulttuurin tulisi olla tiivisti mukana helsinkiläisten hyvän elämän ja maailman toimivimman kaupungin kehittämisessä. Näkökulma ei sinänsä ole uusi, vaan se on tunnistettu jo nykyisessä kaupunkistrategiassa. Siinäkin todetaan, että Helsingin vetovoima ja menestys kumpuavat uniikista kaupunkikulttuurista. Tätä tulee vaalia ja siihen nyt taide- ja kulttuurivisio toimii työkaluna, kirittäjänä, mutta ennen kaikkea haastajana. Visio haastaa meitä tarkastelemaan uudelleen ja määrittelemään kaupungin roolia suhteessa taiteen ja kulttuurin kenttään ja suhteessa muuttuvaan Helsinkiin sekä kaupunkilaisten käsitykseen hyvästä elämästä. Jokainen helsinkiläinen, kyllä Sonja, jokainen helsinkiläinen voi osaltaan vaikuttaa kaupungin kulttuurielämään tekijöinä tai taiteen ja kulttuurin kuluttajina. Meillä on silti vielä paljon tehtävää, että erilaiset äänet kuuluisivat todellakin kulttuurin kentällä. Uskon, että tiedätte, mistä puhun. Kaupungin pitää tarkastella myös omaa toimintansa kriittisesti. Näemmekö sen, mikä vasta orastaa? Kuulemmeko me aina sen hiljaisemman äänen? Helsinki on viime vuosikymmenen aikana kansainvälistynyt vauhdilla ja saman kehityksen odotetaan jatkuvan. Etninen monimuotoisuus on jo täällä arkipäivää, mutta se ei kuitenkaan näy vielä Helsingin taide- ja kulttuurikentällä. Muutos on huomioitu tässä visiossa. Iso kiitos siitä. Eri-ikäiset, erikieliset, erilaisista kulttuureista tai sosioekonomisista taustoista tulevat helsinkiläiset ja heidän tarinansa muodostavat sen kaupungin hengen. Näiden ihmisten tarina muodostaa kaupungin hengen. Jokaisella helsinkiläisellä tulisi olla mahdollisuus löytää oma kulttuurinen kotinsa, joka auttaa juurruttamaan ja kokemaan Helsingin kodikseen ja ennen kaikkea omakseen. Helsingin uusi taide- ja kulttuurivisio julkistetaan keskellä epävarmoja aikoja. En usko, että olisitte ihan pystyneet tätä ennustamaan. Koronaepidemia iski keväällä lujaa taiteen ja kulttuurin kenttään. Työt loppuivat monelta kuin seinään, ja talous ja tulevaisuus ovat edelleen epävarmalla pohjalla. Moni taiteen ja kulttuurin tekijä kamppailee tällä hetkellä selviytymisestään. Mitä teen huomenna?
ja oikeastaan mitä teen tänään. Tässä tilanteessa toivon, että taide- ja kulttuurivisio toimii toivon herättäjänä. Ihmisten välinen vuorovaikutus, liikkuminen ja matkailu ovat nyt murroksessa. Meidän täytyy pyrkiä löytämään uudenlaisia ratkaisuja ja uudenlaisia toimintamalleja. Helsingin tulevaisuuttakin rakennetaan nyt oikeastaan uudesta tulokulmasta. Kulttuuri- ja taidekenttä on uudessa tilanteessa, mutta uskon, että juuri tässä tilanteessa sillä on myös erittäin paljon annettavaa. Hyvät ystävät, vaikka visiossa on paljon erinomaisia konkreettisia esityksiä, ei sen ole tarkoitus antaa meille valmiita vastauksia. Uskon ja toivon, että se toimii laajan keskustelun avaajana. Se keskustelu starttaa tänään täältä Suvilahdesta ja jatkuu yhdessä taide- ja kulttuuritoimijoiden, päättäjien, elinkeinoelämän edustajien sekä ennen kaikkea kaupunkilaisten kanssa. Oikeastaan tähän loppuun, en tiedä onko, no sanoin sen nyt kuitenkin. Pienenä lapsena mulla oli tapana lähettää serkkuilleni, jotka asuivat Afganistanissa, kirjeitä. Ja no oikeastaan en osannut kauheasti Daria kirjoittaa, yritin kauheasti, mutta päätin sitten piirtää ja maalata tiimarin niillä ihanilla kynillä ja maaliväreillä. Aika usein serkut sitten kirjeellä kirjoittivat, että näistä sun piirroksista aina puuttuu jotain. Yritin siis piirtää heille Helsinkiä, että miltä Helsinki näyttää. Ja ne sanoivat, että ne on kovin vajanaisia ja ei näistä oikein saa mitään selvää. Ja mua jotenkin, tietenkin en pitänyt tästä kommentista ja sanoin äidille, että lähetä seuraavan kirjeeseen ja kirjoita heille, että mun Helsinki ei ole oikein vielä valmis, enkä mä oikein tiedä, että miltä se näyttää. Ja tässä seison teidän edessänne ja tuntuu, että edelleen voisin melko lailla saman piirustuksen piirtää. Lämmin kiitos työryhmälle, lämmin kiitos työstänne ja toivotaan, että tästä alkaa matka, jonka päämääränä on vielä entistä hienompi kulttuuri- ja taidekaupunki nimeltään Helsinki. Kiitos. Aika usein kannattaa sanoa se, mitä melkein aikoo sanoa. It is what it is. Visio on nyt julkistettu ja se on luovutettu. Ainakin mun korvissa hieman kaikuu Sonian sanat, jokaisella on yhteys taiteeseen koko elämän. Jokaisella yhteys taiteeseen koko elämän. Valtavia sanoja, hieno tavoite. Eli kiitoksia kaikille. Nyt edetään työryhmän kysymyksiin kaupungille ja mennään vähän niin kuin konkretian pariin. Väestökehityksen näkökulmasta Helsinki on uuden ajan kynnyksellä. Koko pääkaupunkiseutu on joiltain osin 10 vuoden päästä aivan toisenlainen kuin mitä se tähän asti viime vuosikymmeninä on ollut. Kyse on osin määrällisestä muutoksesta. Helsinki kasvaa. 700 000 asukkaan raja ylitetään jo ihan lähivuosina. Samalla muuttuvat väestörakenteet ja niiden mukana kuntalaisten odotukset julkisista palveluista. Suomen ohella myös Helsinki ikääntyy. Yli 65-vuotiaiden osuus väestöstä on noin 1/5 vuonna 2030 ja etenkin yli 75-vuotiaiden määrä lähes kaksinkertaistuu.
Helsinki on myös entistä monimuotoisempi etnisesti ja kulttuurisesti. Monikielinen ja moniuskontoinen kaupunki, jonka asukkailla on useita etnisiä ja kansallisia identiteettejä. Koronavirus on pitkälti pysäyttänyt kansainvälisen muuttoliikkeen, mutta se jatkunee yhä, myös Helsinkiin. Osittain tämän muutoksen seurauksena Helsingissä on entistä enemmän hyvin vähälle koulutukselle jääneitä ihmisiä samanaikaisesti, kun koko väestö on koulutetumpaa kuin koskaan aikaisemmin. Yhä useampi ulkomaalaistaustainen tai vieraskielinen on Suomessa syntynyt. Maahanmuuttajien lapsia siirtyy suurin joukoin joka vuosi koulusta koulutukseen ja työelämään. Heidän osuutensa nuorista aikuisista kasvaa nopeasti. Tämä kehitys tarjoaa kaupungille mahdollisuuksia, mutta se luo myös suuria haasteita. Vaarana on, että väestöryhmien ja alueiden väliset erot kasvavat. Vuonna 2030 helsinkiläisistä on moneksi, ja he kokevat oman helsinkiläisyytensä hyvin monin erilaisin tavoin. Ja näin meille puhui Helsingin kaupungin erikoistutkija Pasi Saukkonen. Ei ihan suoraan Hanasaaresta, koska Pasi on täällä Suvilahdessa paikan päällä. Kiitoksia. Pasi toimi visiotyön asiantuntijana ja ohjausryhmän jäsenenä. Ja seuraavaksi siis visiotyöryhmän jäsenet ja nuorten kulttuurivision tekijät esittelevät taide- ja kulttuurivisiota sekä videoilla että täällä paikan päällä. Ja samalla haastavat kaupungin avainhenkilöitä vision konkreettisesta toimeenpanosta. Ja ensimmäisen kysymyksen tänne tulee esittämään Cinematikin toimitusjohtaja Sara Nordberg. Hän kysyy taiteen ja luovien alojen roolista Helsingin kehittämisessä ja hänelle on tulossa vastaamaan pormestari Jan Vapaavuori. Taide ja kulttuuri tekevät Helsingistä luovan kaupungin. Taide ja kulttuuri on ydin, josta ammentaa koko luova ala, tietoisesti tai tiedostamatta. Taide ruokkii niin viestintää, muotoilua kuin peliteollisuutta ja on niiden olemassaolon edellytys. Luovat alat ovat kaupungille tärkeä menestystekijä ja tulevaisuuden työllistäjä Helsingissä. Visioryhmä näkee, että taide ja teknologia kulkevat käsi kädessä ja kehittävät toisiaan. Luovuus synnyttää uusia innovaatioita ja teknologinen kehitys mahdollistaa kokonaan uusia taiteen muotoja. Vuonna 2030 Helsingillä tulee olla vankat rakenteet elinkeinoelämän ja kulttuurin yhteiseen kehittämiseen ja kestävään kasvuun. Helsingin kansainvälisen brändin ytimessä on kulttuuri ja taide jo läsnä. Helsingin nykyinen positio nojaa ainutlaatuisiin kulttuuritekoihin, jotka katsovat tulevaisuuteen. Kulttuurin ja luovien alojen eri muodot lisäävät Helsingin kansainvälistä vetovoimaa ja näkyvyyttä niin matkailu- kuin sijoituskohteena. On tärkeää, että Helsingin kaupunki hyödyntää luovien alojen osaamista ja kulttuuria kaikessa kaupungin kehittämisessä. Tervehdys. Kuten äskeisestä kuulimme, niin visiotyöryhmä esittää, että tehdään kokonaisvaltainen suunnitelma siitä, miten taidetta ja luovia aloja voidaan hyödyntää Helsingin kaupungin kehittämisessä. Kysymys Vapaavuorelle kuuluu, että millaiset ovat elinkeinoelämän ja kulttuuritoimijoiden yhteistyön rakenteet 10 vuoden kuluttua? Kuinka
taiteilijat ja kulttuuritoimijat voisivat paremmin vahvistaa Helsingin elinkeinoelämää? Kulttuuri, taide, luovat alat ruokkivat itsessään hyvin merkittävää taloudellista ekosysteemiä. Kysymys on kuitenkin tätä isommasta asiasta. Olin pari vuotta sitten Elinkeinoelämän keskusliiton jättisuoressa tilaisuudessa, jossa 1000 ihmistä pohti jotakin talouteen liittyvää. Ja minua pyydettiin paikalle tuomaan kaupungin tulokulmaa. Kerroin heille vahvasta uskostani siihen, että globaali kilpailu on tällä hetkellä enemmän ja enemmän kaupunkien ja kaupunkiseutujen välistä kilpailua kuin valtioiden, ja että pelin säännöt ja ne tekijät, jotka kilpailussa menestymisen ratkaisee, muuttuu kovaa vauhtia. Elimme jokin aika sitten vielä maailmassa, jossa maailman huiput miettivät ennen kaikkea sitä, että missä yrityksissä haluavat olla töissä. Tällä hetkellä he miettivät sitä, missä kaupungissa he haluavat asua. Ainutlaatuisen elämänsä. Ja jatkoin siitä kertomalla, että kuinka monet semmoiset asiat, joista Helsinki tunnetaan, liittyy ne sitten turvallisuuteen tai puhtauteen tai siihen, että järjestelmä ylipäänsä toimii, ja jatkaen kulttuuriin, taiteeseen, kuinka niiden merkitys korostuu. Sen jälkeen joku EK:n iso pamo kysyi multa, että mitä EK:n pitäisi tehdä. Mä sanoin, että aloittakaa tekemällä kulttuuripoliittinen ohjelma. Eivät ne silloinkaan minua uskoneet, mutta uskon edelleen, että jos taiteen ja kulttuurin luovien alojen arvostus kasvaa, niin rakenteet tulee kyllä perässä. Jos lähdemme rakenteesta, niin lähdemme väärää reittiä kulkemaan. Mä uskon vakaasti siihen, että me ollaan tässä maailmanhistoriassa semmoisella vedenjakajalla, jossa myös elinkeinoelämän pitää oivaltaa ihan uudella tavalla, mistä se heidän kilpailuetunsa syntyy, ja että meidän pitää panostaa kaikki voimavarat siihen. Sen ymmärryksen lisäämiseen, että kaupunki on paikka ja yhteisö, ja kaupunki on alustaja ja mahdollistaja, ja että se menestys riippuu sitten kaikkien näiden tekijöiden yhteenlaskettujen toimien lopputuloksesta tai yhteenlasketusta tuloksesta, ja että jos jonkun, niin elinkeinoelämän intressi on ymmärtää taiteen ja kulttuurin perään. Tiedän, että en vastannut kysymykseesi. En aio kertoa, minkälaiset ne rakenteet ovat, koska minun mielestäni se tulokulma on väärä. Enkä siitä sinua soimaa, mutta sanon, että olennaisempaa on panostaa siihen yleisemmän ymmärryksen lisäämiseen, että taide ja kulttuuri on huomattavan paljon laajemman porukan intressissä kuin niiden, jotka sitä perinteisesti tekevät. Ja siunatuksi lopuksi sanon, vaikkei sekään elinkeinoelämään liity, että olen valtavan iloinen nähdessäni täällä sekä Soten että Kaskon toimialajohtajat, joka kertoo siitä, että meillä on paitsi sivistynyttä väkeä kaupungille töissä, niin myös se, että he haluavat panostaa rajallista aikaresurssiaan tähän, joka kertoo siitä, että kuinka kaupungissa laajemmin ymmärretään tämän asian merkitys. Jos se vielä ymmärtää sille EK:ssakin, niin kyllä ne rakenteet sitten tulee. Kiitoksia. Vastasit kyllä kysymykseen. Täytyy alkaa toivoa, että jollakin on täällä suhteita EK:hon, kun se on merkittävässä roolissa. Kiitoksia Sarai Nordberg ja kiitos Jan Vapaavuori. Ja todetaan, että Vapaavuori on vapaa siirtymään seuraavaan tapahtumaan sitten, kun sen aika on. Kiitos vastauksesta. Ja ideanahan tässä oli se, että keskustelu jatkuu. Selvästikin siihen on aihetta. Jatketaan seuraavana. Vili Valtonen, Eleonora Bykling, nuorten kulttuurivisiotyöryhmästä. Ja he puhuvat nuorten kulttuuriharrastusten merkityksestä. Ja heille on täällä vastaamassa kasvatuksen ja koulutuksen toimialajohtaja Liisa Pohjolainen. Helsingin kaupungissa nuori voi harrastaa vaikka mitä. Valitettavasti esimerkiksi rahallisen tilanteen takia tai huonojen kulkuyhteyksien kautta iso osa nuorisoa ei pääse tekemään näitä harrastuksia ja kulttuurillisia asioita. Tämän ongelman voisi eliminoida esimerkiksi silleen, että nämä kulttuurilliset työt liitettäisiin vaikka Helsingin julkisiin palveluihin tai jos niitä voisi tehdä ihan yksinkertaisesti koulun kanssa yhdessä.
Tämä voisi esimerkiksi eliminoida HSL-lipun oston. Juuri näin. Tämä olisi mun mielestä mahtava idea. Nimittäin kulttuurillinen ja taiteellinen harrastaminen tukee myös muunlaista oppimista. Ja taiteesta voi tulla tärkeä tapa ilmaista itseään. Tämä on kaikki täysin totta, koska tässä muuttuvassa ja rehellisesti epävarmassa maailmassa, joka on teknologian ja koronaviruksen hämmentävä muodostuma, kulttuuri on erittäin tärkeä asia, johon nuorien pitäisi osallistua. Se voi kehittää empatiaa, itseajattelua, kriittistä ajattelua ja ylipäätään vain vahvaa sosiaalista perustaa. Jep, juuri sellaisia taitoja se kehittää. Taiteestahan voi tulla nuorelle tärkeä tapa käsitellä vaikeita tunteita ja sen avulla hän voi myös oppia nauttimaan elämästä paremmin. No niin, tosiaan pyydän anteeksi tuossa aikaisempaa änkytystäni, mutta siitä ei nyt tästä puhuta, koska kysymys kuuluu näin, että tämä kyseinen työryhmä ehdottaa, että Helsingin kaupunki pystyisi tarjoamaan jokaiselle helsinkiläiselle mahdollisuuden ikuiseen elämänkestoiseen yhteyteen kulttuuriin ja taiteeseen. Joten mitä Helsingin kaupungin pitäisi tehdä, jotta jokaisen lapsen ja nuoren oikeus kokea ja harrastaa taidetta toteutuu? Taide ja kulttuuri inspiroivat valtavasti kaikkia ihmisiä, myös lapsia ja nuoria. Ne myös kasvattavat ja opettavat ja me kaikki opimme niistä, ihan kuin tuossa videolla todettiin. Ja olen valtava iloinen ja arvostan sitä, että tässä visiossa on otettu lapset ja nuoret mukaan, että heitä ei ole unohdettu. Visiossa todetaan, että taiteen tekeminen ja kokeminen vahvistavat taitoja, joiden avulla navigoidaan tässä ennalta arvaamattomassa maailmassa. Kasvatuksen ja opetuksen ja koulutuksen tärkeä tehtävä on kehittää nimenomaan nyt ja tulevaisuudessa tarvittavia taitoja. Oppimiskäsityksemme mukaan lapset ja nuoret ovat aktiivisia toimijoita ja he ovat aktiivisia toimijoita myös taiteen kokemisessa ja taiteen tekemisessä. Taidekasvatus tavoittaa suurimman osan helsinkiläisistä lapsista ja nuorista. Varhaiskasvatuksessa päiväkodeissa taidekasvatus on keskeinen osa toimintaa. Meillä Helsingissä on varhaiskasvatuksessa vakiintuneita toimintamalleja, jotka tosiaan lisäävät lasten mahdollisuuksia kokea ja tehdä taidetta. Esimerkkinä voin mainita Helsingin kaupunginorkesterin kanssa toteutettava kulttuurikasvatuksen menetelmäkoulutus ja sekä taiteilijoita varhaiskasvatusyksiköihin rekrytoiva taide-raide-toiminta. Perusopetuksessa puolestaan taiteen kokeminen ja tekeminen mahdollistetaan kaikille yhteisten oppituntien lisäksi valinnaiskurssien ja erilaisten vierailuiden muodossa. Meillä on myös Helsingissä taidekasvatusta tai taideaineita painottavaa opetusta, johon voidaan hakeutua 1., 3. ja 7. luokalta. Tiivistä yhteistyötä tehdään taidealan toimijoiden kanssa, mikä on erittäin tärkeää. Tuoreena esimerkkinä tästä on perusopetuksen kulttuuripolut, joiden avulla pyritään varmistamaan sitä, että perusopetuksen aikana, siis 9 vuoden aikana, oppilaille tarjotaan mahdollisuus tutustua monipuolisesti erilaisiin kulttuurisisältöihin ja kulttuuritapahtumiin. Koulupäivien aikana tapahtuvan toiminnan lisäksi kaupungin kouluissa järjestetään maksutonta ja vapaaehtoista kerhotoimintaa, joka antaa myös mahdollisuuden taiteen kokemiseen ja harrastamiseen hyvin matalalla kynnyksellä. Ja lisäksi meillä on koulutiloissa paljon taiteen perusopetuksen oppilaitoksia tarjoamassa palveluita ja opetusta. Mutta mitä sitten vielä konkreettisesti pitäisi tehdä? Visiossa esitetään toimenpideehdotuksena kulttuurin kummilapset-toimintaa ja olen sitä mieltä, että ehdottomasti tätä toimintaa täytyy jatkaa ja vahvistaa päiväkodeissa, kouluissa ja oppilaitoksissa. Se on omiaan luomaan pohjan elinikäiselle suhteelle taiteeseen ja kulttuuriin. Jotta kaikkien lasten, nuorten ja oikeus, se on siis oikeus taiteen kokemiseen ja harrastamiseen toteutuu, on keskeistä kehittää yhteistyötä eri toimijoiden kanssa.
Ja kuten visiossa esitetään, olen sitä mieltä, että tämä edellyttää selkeää koordinaatiorakennetta ja yhteisten tavoitteiden kirkastamista, mihin suuntaan ollaan menossa. Lopuksi haluan sanoa, että pidän erittäin tärkeänä, että eri puolilla kaupunkia, jokaisen suurpiirin alueella, kaikilla lapsilla ja nuorilla tulee taustasta ja asuinpaikasta riippumatta olla yhdenvertainen mahdollisuus osallistua taidekasvatukseen, tehdä taidetta ja kokea taidetta. Ja tämä on esimerkiksi otettava huomioon, kun suunnittelemme palveluverkkoa suurpiireittäin. Vain näin voidaan huolehtia laadukkaasta taidekasvatuksesta ja toisaalta vähentää eriytymiskehitystä. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia ja seuraavaksi Finnish Metal Events Oyn toimitusjohtaja Eeka Mäkynen ja hän kysyy taiteen tekemisen ja esittämisen tiloista. Ja hänelle on vastaamassa kaupunkiympäristön toimialan johtava asiantuntija Meri Louekkari. Tässä kaupungissa on valtava määrä toinen toistaan upeampia tiloja tyhjillään ja toisaalta on myös taiteilijoita ja kulttuuritoimijoita, jotka etsivät kiivaasti tiloja työlleen ja toiminnalleen. Kulttuurivisiossa useasti puhuttiin siitä, kuinka nämä kaksi asiaa pitäisi pystyä paiskaamaan kättä helpommin, luovemmin ja kustannustehokkaammin. Mitenkä matalalla byrokratialla pystyttäisiin valjastamaan tämä elävän, paremman kaupungin rakentamiseen yhdessä. Onko tyhjät tilat kehittyvässä Helsingissä uhka vai mahdollisuus? Niin, uhka vai mahdollisuus. Tässä on aika monta kertaa otettu puheenvuoro ilmi sitä, että tässä nyt vähän niin kuin tullaan toimialalta myös niin kuin kaupungin muihinkin rakenteisiin. Ja tosiaan tässä toimenpide-ehdotuksena sanotaankin, että taide ja kulttuuri tuodaan kiinteäksi osaksi kaupunkisuunnittelua ja kaupungin rakentamissa niiden kaikissa vaiheissa. Kysymys kuuluukin, miltä näyttävät kulttuurin tekemisen tilat Helsingissä 2030? Mikä on muuttunut? Ensinnäkin ehdottomasti mahdollisuus. Ja vastauksena kysymykseen kaupungin muutoksessa taiteella ja kulttuurilla on erittäin tärkeä rooli, sillä ne auttavat rakentamaan alueiden identiteettiä. Taiteen ja kulttuurin avulla voidaan myös välittää muistoja ja historiaa uusille asukkaille. Rakentamisen osana toteutettu prosenttitaide on tyypillisesti Helsingissä ollut se keino, jolla taidetta on tuotu uusille ja olemassa oleville asuinalueille. Esimerkiksi Kruunuvuoren rannassa valotaide on toiminnallinen osa aluetta ja kaupunkitilaan sijoittuessaan taide on toiminnallinen osa kaikkea, mitä siellä teemme, kaikkea arjen toimintaa, liikkumista ja yleistä elämistä. Tulevaisuuden suhteen olisi hyödyllistä tarkastella Helsingin jo rakennettuja alueita siltä kannalta, missä prosenttitaide on erityisen hyvin onnistunut ja löytää sieltä jo toimivia käytäntöjä, soveltaa niitä tulevaisuudessa eteenpäin. Voisimme myös pohtia, miten rahoitusmalleja voidaan ennestään kehittää. Arkkitehtuuri vaikuttaa voimakkaasti ihmisten paikkasuhteeseen. Esimerkiksi Oodi ja Amos Rex muokkaavat kaupunkikuvaa ja sen tunnistettavuutta. Koulut ja päiväkodit tuovat arkkitehtuurin tarjoamia elämyksiä arkeen jo pienestä pitäen. Kaupunkikulttuurin merkitys Helsingissä on kasvanut. Sen on huomannut erityisesti tänä vuonna, kun tapahtumia on jouduttu rajoittamaan. Positiivisena seurauksena kuitenkin kaupunkitilaa ja sen käyttöä on tänä kesänä alettu harkita uudelleen, joka on tuonut uusia mahdollisuuksia erityisesti yrittäjille, mutta varmasti myöskin taide- ja kulttuuritoimijoille. Kaupunkisuunnittelun tehtävänä on luoda paikkoja kohtaamiselle ja kaupunkikulttuurin toteuttamiselle. Tulevaisuudessa kaupunkiympäristön toimialan rooliin kuuluu etsiä uusia paikkoja taiteelle, näyttelyille, myös museoilla. Ja erityisen tärkeää olisi tuoda taidetta sinne, missä ihmiset asuvat ja liikkuvat, eli ihan esinkaupunkialueelle. Ihmiset liikkuvat nyt omilla alueillaan puistoissa, kaduilla, rannoilla ja aukioilla, ja toimialan tavoitteena on elävöittää ja mahdollistaa uutta toimintaa näillä alueilla. Taidetta ja kulttuuria edistetään hyvässä yhteistyössä toimialojen kesken. Jatkossa kokeilukulttuurin ja taiteen välille toivotaan löydettävän uusia yhteyksiä. Taidetta voisi olla esimerkiksi väliaikaisesti työmaiden yhteydessä ja uusilla liikennealueilla. Aivan erityisesti odotamme ensi vuodelle siirtynyttä uutta kuvataidetapahtumaa Helsinki Biennaalia, joka tulee sijoittumaan Vallisaareen.
Sen toteutuksessa yhdistyvät paikan luominen taiteen keinoin, Helsingin ainutlaatuinen merellisyys ja yhteisöllisyys. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten tiloista sosiaali- ja terveyspalveluihin. Eli Helsingin työväenopiston suunnittelija opettaja Emmi Komlosi kysyy taiteen roolista nimenomaan sosiaali- ja terveyspalveluissa. Ja hänelle on tulossa vastaamaan sosiaali- ja terveystoimialan johtaja Juha Jolkkonen. Taide- ja kulttuurivisiotyöryhmässä keskustelimme paljon taiteen ja kulttuurin sekä hyvinvoinnin ja elinikäisen oppimisen yhteyksistä. On selvää, että kulttuuri ja taide on osa hyvää ja planetaarisesti kestävää elämää sekä tärkeä tekijä ihmisen hyvinvoinnissa ja terveydessä koko elämän ajan, vauvaiästä vanhuuteen. Työskentelymme aikana vuoden 2019 lopussa Maailman terveysjärjestö WHO julkaisikin laajan koonnin aiheeseen liittyvästä tutkimuksesta, joka tuki ja antoi arvokkaan teoriapohjan keskusteluillemme. WHO antoi myös suosituksia jäsenmailleen taiteen ja kulttuurin käyttämisestä terveys- ja sosiaalialalla. Helsingin taide- ja kulttuurivisiosta löytyykin toimenpideehdotus, kuinka jokaiselle helsinkiläiselle mahdollistetaan elinikäinen yhteys taiteeseen ja kulttuuriin. No niin. Visiotyöryhmä ehdottaa, että Helsingin kaupunki ottaa taiteen osaksi hoitotyötä ja sosiaali- ja terveydenhuollon hoitosuunnitelmia, kuten WHO on vuonna 2019 suositellut. Millä tavalla sosiaali- ja terveyspalveluissa lähdetään toteuttamaan näitä WHO:n suosituksia? Kiitoksia haasteesta. Tämä on aika helppo toteuttaa, koska olemme olleet WHO:ta edellä jo vuosia ja tehneet tätä jo hyvän aikaa. Helsinkiläistähän valtaosa voi hyvin, ja niin kuin tässä hyvin todettiin, niin meillä on erittäin monimuotoista elämää ja kaupunkikulttuuria, mutta toisaalta on ihmisiä, jotka eivät voi hyvin. Terveys- ja hyvinvointierot ovat itse asiassa kasvaneet eivätkä vähentyneet, vaikka olemme yrittäneet niitä kaventaa. Kaikki eivät siis ole hyvän elämän ytimessä, niin kuin täällä tavoitteeksi asetettiin. Onneksi tällä valtuustokaudella itse asiassa ensimmäistä kertaa Helsingissä on luotu toimintatapa, jossa kaikki kaupungin toimijat yhdessä ovat sitoutuneet hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Se luo ikään kuin kaupunkiyhteisen paremman tavan tehdä asioita yhdessä ja yli siilorajojen, niin kuin täällä pormestarikin jo vähän viittasi. Mutta on edelleen tärkeää, että konkretisoidaan näitä asioita, mitä ne ovat tekemisinä, ja käytän tässä muutaman sanan näihin esimerkkeihin. Meidän pitää tunnistaa niitä terveys- ja hyvinvointieroja tai niiden riskejä kaikissa ikäryhmissä. Liisa viittasi hyvin lapsiin ja nuoriin, miten siellä kulttuuria ja taidetta viedään eteenpäin myös tässä merkityksessä, ja toisessa päässä tietenkin ikääntyneet, niin kuin tässä tuli hyvin esiin. Palveluja uudistetaan sotessakin vauhdilla. Jo ennen koronaa on lähdetty uudistamaan, viemään palveluja enemmän yhteen niin, että katsotaan, kuinka ne sopivat juuri ihmiselle itselleen. Ja osaksi sitä liittyvät muutkin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Ja tässä on se oleellinen kysymys. Niin kuin tässä jo viitattiinkin, niin enemmän ja enemmän viedään osaksi hoito- ja palvelusuunnitelmia tai asiakassuunnitelmia myös muita elämän osa-alueita kuin tiukasti sote-palveluja. Meillä on hyvänä verrokkina muun muassa liikkumissopimus, jota Helsinki on edelläkävijänä Suomessa tehnyt kotihoidon asiakkaille. Eli siellä jo todetaan ja sovitaan yhdessä sekä kotihoidon asiakkaiden että läheisten ja ammattilaisten välillä, miten liikkumista lisätään. Ihan samalla tapaa kulttuuria, taidetta ja niiden hyvinvointia edistävää vaikutusta voidaan tehdä. Seniorikeskukset on meillä se ikääntyneiden palvelujen ikään kuin keskittymä tai toimintamalli, ja siellä tämä on jo hyvin vahvasti mukana. Sitten toisinpäin perhekeskuksissa, esimerkiksi neuvolatoiminnassa, tehdään hyvin laajasti kulttuuripalvelujen kanssa yhdessä muun muassa kummilapsitoimintaa, ja sitä tullaan lisäämään, ja sen tyyppistä, sen suuntaista toimintaa tullaan lisäämään. Oleellista on vahvistaa niitä perheen omia voimavaroja, ei niin, että me tulemme ulkoa ja teemme puolesta tai sanomme, mitä tulee tehdä, vaan vahvistetaan perheen omia voimavaroja, ja sillä tapaa tuetaan vanhemmuutta, vähennetään syrjäytymistä ja myöskin
tai ylisukupolvista syrjäytymistä. Ja erityisen iloinen itse olen siitä tosiaan, että ikääntyneet on tässä erityisesti huomioitu. On selvää, että kulttuuriharrastuksia pitää voida jatkaa silloinkin, kun vaikkapa toimintakyky alenee ikääntymiseen ja sairauksiin liittyen. Nyt etenkin koronan aikana, mutta jo ennen sitä myös digitalisaatio, erilaiset etäpalvelut, niihin mukaan tuodut kulttuuri- ja taidepalvelut, toiminnot, aktiviteetit on olleet huomattava edistysaskel myös siinä, että saavutettavuus, kulttuuri- ja taidesaavutettavuus paranevat. Kansallisesti on kehitetty myöskin niin sanottua kulttuurikirjaamista, jossa nimenomaan kuullaan niitä ihmisen omia toiveita. Ja niin kuin WHO suosittaa tässä myös näitä rakenteita pitää vahvistaa. Pormestari hyvin sanoi, että rakenteet ei ratkaise mitään ja mä oon ihan samaa mieltä. Mutta tiettyjä rakenteita pitää luoda ja meillä on ollut jo vuodesta 2010 asti, siis huomattavan paljon ennen kuin tämä asia on ollut tapetilla, niin yhteinen työntekijä kulttuuripalvelujen ja sote-palvelujen kesken. Ja se on ollut huomattava, kun tällainen konkreettinen asioita eteenpäin vievä voima. Saavutettavuus, niin kuin sanoin, on keskeistä. Siis silloin, kun ihmiset eivät kykene ikään kuin niihin valtaväestön palveluihin hakeutumaan, niin se meidän täytyy huolehtia. Nyt yritetään luoda mallia ja luodaan mallia, jossa tällaisella liikutuella tuodaan kaikkiin niihin sote-kohtaamisiin, joissa meillä on siis 2/3 helsinkiläistä, joita me kohdataan vähintään kerran vuodessa sote-palveluissa, niin siellä lisätään ymmärrystä ja keinoja myöskin linkittää vahvemmin kulttuuri ja taide ja myöskin liikkumista ja liikuntapalveluja ihmisen arkeen. Eli totean, että olemme vahvasti sitoutuneita tehneet tätä työtä jo aiemmin ja minusta tämä antaa sille vielä uutta boostia, uutta voimaa ja hyviä eväitä ja minusta nuo toimenpide-ehdotukset on erittäin osuvia. Kiitos niistä. Kiitos. Seuraavaksi kuulemme Taideyliopiston näyttelijätyön professori Elina Knihtilän terveisiä Hanasaaresta tuolla videolla ja sitten tänne lavalle tulee Suomen taiteilijaseuran puheenjohtaja Teemu Mäki. Ja mistä me tiedetään, mitä Mäki kysyy, mutta saattaa liittyä vision vaikutuksiin kaupungin tulevaisuuteen. Ja tänne tulee kaupungin kansliapäällikkö Sami Sarvilinna vastaamaan. Taide ja kulttuuri ovat kaupungin kehittämisen ytimessä. Taiteen kyky nähdä asioita toisin auttaa haastamaan totuttuja malleja ja löytämään kaupungin suunnitteluun ja toimintaan uudenlaisia ratkaisuja. Helsinki osaa käyttää taidelähtöisiä menetelmiä ja taiteilijat voivat monin eri tavoin auttaa esimerkiksi kaupunkiympäristön suunnittelussa, sosiaali- ja terveysalalla sekä koulutuksessa. Hyvässä helsinkiläisessä arjessa luova ajattelu on kiinteä osa koko kaupungin tapaa toimia. Tämä kysymys on erityisesti kaupungin kanslialle. Tänään julkaistava taide- ja kulttuurivisio, miten se oikeasti vaikuttaa Helsinkiin? Eli miten kaupungin organisaatio ottaa huomioon tämän vision ja sen sisältämät toimenpide-ehdotukset? Kiitoksia kysymyksestä ja voin olla tässä kohtaa vähän helpottuneempi, kun pormestari jo lähti paikalta, koska joudun hieman puhumaan rakenteista. Taide- ja kulttuurivisio löytää tiensä strategiaan ja kaikkeen kaupungin suunnitteluun keskustelun kautta. Tässä on monta kertaa nyt eri puheenvuoroissa puhuttu jo keskustelusta ja mä myös näen sen olennaisena seuraavana vaiheena siinä, että visiosta puhutaan. Oli se sitten taiteen ja kulttuurialan toimijoiden kesken, elinkeinoelämän toimijoiden kesken, niin kuin tässä äsken puhuttiin, kaupunkilaisten, kaikkien kaupunkilaisten kesken, mutta sitten myöskin meidän poliittisten päättäjien kesken. Tämä visiotyö sai alkunsa siitä strategiaprosessista, jonka
tuloksena syntynyttä strategiaa nyt viedään eteenpäin. Donnerin ponsi hyväksyttiin osana sitä prosessia. Seuraava prosessi on alkamassa. Vaaleihin on 8 kuukautta aikaa. Ja mä oletan ja toivon, että myöskin ne asiat, joita tässä visiossa on nostettu esille, niin nousee siihen keskusteluun, jonka kautta meidän päätöksentekijät menee kohti sitä seuraavaa strategiaa, joka ollaan hyväksymässä. Strategiassa tehdään arvovalintoja, ja tässäkin pyydetään ja ehdotetaan tehtäväksi arvovalintoja. Onko kulttuuri osa helsinkiläisten jokapäiväistä elämää? Tämä pitää näkyä siellä strategiassa. Mitkä kulttuurihyvinvointivaikutukset on sitten missä elämänvaiheessa ja helsinkiläisten missä tilanteessa tahansa. Ne on varmasti sellaisia kysymyksiä, joiden oikea paikka on se, että ne ratkaistaan siellä strategiassa. Sitten on kuitenkin niin, että siellä on myös paljon sellaisia asioita, jotka kuuluu eri tavalla ratkaistavaksi tai eri yksityiskohtaisuuden tasolla ratkaistavaksi kuin mitä strategia voi tehdä. Meillä on paljon sellaisia yksittäisiä asioita, jotka visiossa on ehdotettu toteutettaviksi, toimenpiteitä, ehdotuksia, jotka on ihan osa tätä meidän normaalia toiminnan suunnittelua, niin kuin tuossa videossakin äsken nähtiin. On se sitten talousarvion suunnittelua, hankkeita, vaikkapa julkisia hankintoja, joita kaikki niin kovasti rakastaa. Kaikki tämä kokonaisuus muodostaa sen polun, jota pitkin tämä visio tulee osaksi kaupungin strategiaa ja suunnittelua. Ja omalta osaltani, kun nyt pääsin tämän työryhmän asettamaan, joka tämän vision nyt saanut aikaan, niin mä ainakin omalta osaltani pääsen kiittämään ja joudun toteamaan, että visio vastaa siihen, mitä siinä asettamispäätöksessä kirjoitettiin ja tavoitteisiin, joita asetettiin. Ja jatkokeskustelua se varmasti haastaa. Kiitos. Tässä vaiheessa voi ehkä todeta, että taide- ja kulttuurivisio näyttää tältä. Ja se sisältää itse asiassa erittäin paljon konkretiaa. Kiitos työryhmälle siitä, paitsi että näitä suuria ajatuksia, mitä tässä on esitetty. Sitten viimeisenä vuorossa on Suomen kulttuurirahaston erityisasiantuntija Veli-Markus Tapio. Hän kysyy taiteen roolista mahdollistajana ja yhteenkutsujana. Ja hänelle vastaa Helsingin kaupungin kulttuurijohtaja Mari Männistö. Helsingin taide- ja kulttuurivisiossa on kysymys siitä, millaista on helsinkiläisten hyvä elämä vuonna 2030. Siksi visiotyön keskiössä ovat olleet koko ajan helsinkiläiset itse. Helsinkiläisyys muuttuu ja muovautuu koko ajan. Osa muutoksesta on ennakoitavaa, osa ei. Meillä on esimerkiksi luotettavaa tietoa ilmastoon ja väestörakenteeseen liittyvistä trendeistä. Sen sijaan on vaikeampaa ennustaa esimerkiksi yleisön taidemakua taikka sitä, miten ihmiset haluavat tulevaisuudessa taiteesta nauttia. Ennakoimattomuus kuuluu taiteeseen. Melkoisella varmuudella voimme väittää, että kaupungin kulttuurinen ja kielellinen moninaisuus tulee kasvamaan. Tämä on yksi kulttuurivision punaisista langoista. Toinen tärkeä taustatekijä on se, että suomalaisessa taide- ja kulttuurielämässä Helsinki on monella mittarilla ainutlaatuisessa asemassa. Tämä tarkoittaa mahdollisuutta, jopa velvollisuutta määrätietoiseen ja riippumattomaan taide- ja kulttuuripolitiikkaan. On uskallettava kyseenalaistaa vakiintuneet tavat ja totuudet. Tässä visiossa sanotaan, että Helsingin rooli vahvistuu taiteen alustana, mahdollistajana ja yhteenkutsujana. Siis alusta, mahdollistaja, yhteenkutsuja. Tämä tuo mieleen sen, että me kulttuurialalla toimivat olemme tottuneet kirjoittamaan sanoja, jotka on niin yleviä, että kukaan ei voida olla niistä eri mieltä. Mutta eräs merkittävä amerikkalainen yritysjohtaja kerran totesi, että sellainen strategiasana, joka ei johda strategiseen tekoon, on turha. Ja tästäkin pitäisikin nyt päästä eteenpäin. Minkälaisia tulkintoja ja konkreettisia kehitysvaihtoehtoja syntyy sanasta alusta, mahdollista ja yhteenkutsuja?
Kiitos hyvästä kysymyksestä, veli Markus. Arvostan kovasti tätä pyrkimystä konkretiaan. Se on ihan oikein niin. Ja niin kuin tässä Sarvilinna ja Vapaavuori aikaisemmin totesivat, niin tietysti monet vision isot muutokset vaativat poliittista päätöksentekoa ja kirjauksia kaupunkistrategiaan, jotta ne muuttuu teoiksi. Mutta tekoja tehdään toki muillakin tahoilla ja viranhaltijoiden työssä näitä tekoja sitten minä omassa roolissani tietenkin vien eteenpäin. Kun mietitään mahdollistamista ja alustana toimimista, meidän tulisi mielestäni tavallaan lähteä edistämään 2 tutkintalinjaa, joista ensimmäinen on linja, sanoisinko oikeastaan sellainen punainen lanka, joka kurkottaa kaupunkiorganisaatiosta ulospäin, kohti taiteen ja kulttuurin kenttää ja muita yhteiskunnan alueita. Hyvän elämän ja kaupungin kehittämisen haasteet, ne ratkaistaan monialaisella osaamisella. Ja kaupungilla voi olla nykyistä suurempi vastuu osaamisen koolle kutsumisessa ja taiteen ja kulttuurin osaamisen kytkemisessä sinne, missä näitä ongelmia ratkaistaan. Täällä Helsingissä asuu, vaikuttaa, työskentelee valtava määrä taiteen ja kulttuurin ammattilaisia. Meillä on mieletön osaamisen voimavara täällä helsinkiläisissä. Ja sen valjastamisessa kaupunki voi olla aktiivisempi. Ja tästä esimerkkinä nyt tänne tänään me ollaan kutsuttu koolle pyöreä pöytä, jossa elinkeinoelämä, politiikka, tiede, koulutus ja taiteen ja kulttuurin edustajat pääsevät tästä visiosta jo nyt heti keskustelemaan yhdessä, ja näitä keskusteluja jatketaan syksyllä. Alustana toimimista on myös kehittää sellaisia toimintamalleja, jotka sitä hyvää elämää rakentaa yli toimirajojen, yhteiskunnan eri alojen. Ja tästä hieno esimerkki on tässä jo muutamaan kertaan mainittu kulttuurin kummilapset, ja se tuo yhteiselle alustalle taidetoimijat, sosiaali- ja terveysalan ammattilaiset ja kaupungin ja säätiön rahoituksen, ja luo sillä tavalla yhdenvertaisia mahdollisuuksia kulttuuriin helsinkiläislapsille. No sitten se toinen tutkintalinja. Se suuntaa kohti kaupungin omaa toimintaa ja kulttuuri- ja taideorganisaatioita. Jotta me voitaisiin olla alusta mahdollista ja muutokselle, niin meidän on itse oltava osa sitä muutosta ja mieluiten kuljettava etujoukoissa siinä muutoksen tekemisessä. Käynnissä ollut HAM-selvitys on esimerkki siitä, miten kaupungin omaa toimintaa voidaan tarkastella myöskin ulkopuolisen selvityksen innoittamana. Nyt meillä on valmistelussa näkemys siitä, miten taidemuseo pitäisi organisoida ja missä sen tulisi sijaita, ja ennen kaikkea siitä tehtävästä suhteessa tulevaisuuden helsinkiläisiin ja osana tulevaisuuden helsinkiläistä taidekenttää. No keskeisenä työkaluna mahdollistamisessa on varmasti jatkossakin raha, taide- ja kulttuuriavustukset, joita Helsingin kaupunki tänäkin vuonna jakaa noin 17 miljoonaa euroa. On kuitenkin ihan selvää, muistaakseni Teemun kirjoituksessa vision esseissä tai lyhyissä näkökulmissa tuotiin esille se, että mahdollistaja ja alusta on muutakin kuin taloudellinen tukija. Me voitaisiin ottaa kentän kanssa yhteistyössä enemmän vastuuta taiteen ja kulttuurin iskukyvyn vahvistamisesta. Nämä poikkeusolot todella ovat näyttäneet sen, että meidän pitää vahvistaa rivejämme, toimintaamme. Ja toisaalta me voitaisiin ottaa enemmän vastuuta yhteisten eettisten periaatteiden toteutumisesta kulttuurin ja taiteen kentällä. No, yksinkertaisimmillaan se mahdollistaminen kuitenkin on yhteyden luomista, näin mä näen sen. Ja minun voi olla yhteydessä matalalla kynnyksellä nyt tämän vision edistämiseksi yhdessä, niin kaupungin sisältä kuin ulkoakin. Ja mitä selkeämpiä, yhtenäisempiä viestejä me yhdessä pystytään rakentamaan, sitä varmemmin ne muuttuu myös sieltä visiosta, strategiaan ja teoiksi. Kannustan meitä kaikkia nyt keskustelemaan ja löytämään yhteiset viestit tästä visiosta eteenpäin vietäväksi. Kiitos perusteellisesta vastauksesta.
Kiitos työryhmälle haastamisesta. Kiitos erityisen paljon Voimalassa tehdyistä videoista. Niiden ääni on huomioitu. Ja kiitos vastaajille. Meillä on vielä yksi osuus tätä tilaisuutta jäljellä, eli pyöreän pöydän keskustelu. Tässäkin tilaisuudessa monen kertaan todettu eri puheenvuorossa, että taide- ja kulttuurivision todeksi tekeminen ei onnistu yksin kaupungilta, ei yksin taide- ja kulttuurikentältä, vaan siihen tarvitaan yhteistyötä. Tässä on poikkeuksellisen paljon oikein kutsuttu yhteistyöhön. Toivottavasti kaikki on nyt ollut kuulolla. Se hyvä elämä, jota tässä visiossa kuvataan, niin se voi syntyä vain yhteistyöllä. Eli me mietitään nyt hetki tässä pyöreän pöydän äärellä sitä, että miten eri alojen vuorovaikutus voisi auttaa ratkaisemaan tulevaisuuden isoja ongelmia ja miten voisi tavoitella sitä hyvää elämää maailmassa, jossa me tiedetään, että vaikkapa politiikka tai taide tai elinkeinoelämä tai tiede eivät elä omissa lokeroissaan. Tervetuloa keskustelemaan. Kulttuuri- ja vapaa-ajan apulaispormestari Nasima Razmyar, kuraattori ja koreografi Satu Herrala, taideyliopiston rehtori Jari Perkiömäki, Koneen säätiön johtaja Anna Talasniemi, Kaupunkitutkimusinstituutin johtaja professori Mari Vaattovaara ja vielä Co-Foundersin toimitusjohtaja Iia Adelkreutz. Hyvät ystävät, te olette kaikki tutustuneet tähän visioon. Aloitetaan Iiasta. Kertokaa kaikki vähän, että mitkä vision teemat on juuri sinun tai edustamasi tahon näkökulmasta jotenkin erityisen kiinnostavia ja innostavia. Ja ajan vuoksi pyydän tiiviitä puheenvuoroja. Täällä on aika tiivis tunnelma ja aika lämmintä, niin pidetään tämä tiiviinä tämä keskustelu. Kiitos Reetta kysymyksestä ja lämmin kiitos siitä, että yrityselämän edustajana saan olla täällä. Tilanne ei välttämättä olisi sama, jos oltaisiin 90-luvun alussa, jolloin itse tulin mukaan voimakkaasti niin kuin taiteen ja yrityselämän risteyskohtaan. Ja lämmin kiitos myös työryhmälle erittäin ansiokkaasta visiosta. Itselleni koko visiossa upeinta oli se, että se liikkui yhtä aikaa filosofisella ja hyvin tämmöisellä niin kuin konkreettisella tasolla. Ja jos ajatellaan, että mitä käytännössä katsoen siinä aika alkuvaiheessa sanotaan, että taide on ajattelun muoto. Ja silloinhan voi ajatella näin, että se kuuluu todellakin kaikille, ihan niin kuin Sonja hienossa puheenvuorossaan sanoi. Ja itse kun olen tehnyt parikymmentä vuotta töitä sen eteen, että taide tulisi luonnolliseksi osaksi yritysten käytäntöjä, ihmisten johtamista, yrityskulttuurin johtamista muun muassa, niin mun mielestä on niin kuin ihan itsestään selvää, että tämä yhteistyö, jota tässä paljon niin kuin peräänkuulutetaan, on ihan välttämätöntä. Ja näin ollen sitten ehkä tämä kohta, joka täällä nimenomaan puhuu siitä, miten yritykset, kolmas sektori, terveysala tulevat yhteen ja tekevät yhteistyötä, niin se oli mulle itselleni se ehkä kaikkein olennaisin tässä visiossa. Mennään tästä järjestyksessä. Joo, kiitos. Edustan tiede- ja tutkimusmaailmaa ja ehkä jos mä saan hetkeksi reflektoida tätä tilannetta, se mitä mä oon itse oppinut ymmärtämään ja mitä me yritetään myös opettaa on, että tapa, jolla tärkeitä asioita pyritään viestimään, on äärimmäisen merkittävä. Ja jos mä sanon jotain tästä tilanteesta, niin nyt mä jotenkin kylmät väreet nousee, koen, että mitä se tarkoittaa. Mä olin lukenut ton vision, mulla on siellä monta asiaa, jotka oli aivan äärimmäisen innostavia, mutta tämä sisääntulo, musiikki, ääni, tilat, kaikki tämä, Pasi mustan hiilikasan päässä kertomassa asioita, joista mä itse ajattelin tietäväni, niin nythän mä olen jotenkin niin kuin sisällä ja vienyt sen mukana. Ja ehkä niin kuin jotenkin sen kaltaisen kokemuksen mahdollistaminen myös muille tärkeille asioille, hyvin monialaiseen kaupunkiin, kaikille asuinalueille. Jos se on mahdollista, niin se on mun mielestä ehkä kaikista tärkeintä. Koska vielä lopuksi mä haluaisin sanoa, että mulle on jotenkin aina taide ja kulttuuri ollut niin kuin se päämäärä. Ja mä olin ehkä vähän yllättynyt, että kuinka paljon visiossa luonnollisesti näin prosessit menee, perusteltiin sitä niin kuin välineenä,
kun mun mielestä se on vähän niin kuin lopuksi se, mitä sitten on. Mä haluaisin ihan ensin kyllä onnitella työryhmää ja Helsingin kaupunkia siitä, että Helsingin kaupungilla on näin hieno taide- ja kulttuurivisio. Kun mä tutustuin tähän visioon, niin mua ilahdutti se, että tämä visio on itse asiassa hirveän monella tavalla yhteneväinen Koneen-säätiön tehtävän ja vision ja arvojen kanssa. Musta visiossa tunnustetaan sellainen erittäin oleellinen asia, että siellä taiteen, kulttuurin ja luovuuden ytimessä on taiteilijat. Taiteilijoiden työn mahdollistaminen ja arvostaminen. Sen lisäksi yhteistä on se, että työskennellään molemmat vapaan ja moniäänisen taiteen ja kulttuurin mahdollistajina ja alustoina, niin kuin tässä oli myös puhetta. Uskotaan, että taide parantaa maailmaa monin eri tavoin, on myös itseisarvoista. Halutaan, että taide ja kulttuuri kukoistaa. Myöskin molemmat nähdään taiteen ja kulttuurin mahdollisuus ja rooli ekologisessa jälleenrakentamisessa ja taiteen rooli ja mahdollisuudet tulevaisuuden pohtimisessa ja kuvittelussa totuttujen mallien ja ajattelun haastajana. Ja myöskin tämmöinen työ yhteisöllisyyden ja yhdenvertaisuuden, antirasismin ja kielellisen moninaisuuden edistämiseksi on yhteistä. Tässä halusin tuoda esiin pari teemaa tai teeman tammikuulta. Me järjestettiin osana säätiön strategiatyötä taiteen tulevaisuuskeskustelu, johon kutsuttiin nuoria, nuorehkoja taiteilijoita eri aloilta semmoinen 20. Ja usein me ajatellaan, niin kuin tässäkin visiossa, että taiteilijat on niitä kuvittelun ja unelmoinnin ammattilaisia, erilaisten tulevaisuuksien keksijöitä ja muokkaajia ja sillä tavoin, muun muassa sillä tavoin yhteiskunnan kehittäjinä ja kaupungin kehittäjinä. Mä oon ehdottomasti samaa mieltä tästä taiteilijoiden taidosta ja taiteen mahdollisuuksista, mutta samaan aikaan hyvinkin huolestunut taiteilijoiden haurasta tilanteesta ja siitä, kuinka tämä vaikuttaa tähän tulevaisuustaitoon. Nimittäin silloin tammikuussa, kun me puhuttiin tulevaisuudesta ja taiteen tulevaisuudesta, oli toki sellaista paljon innostusta ja toivoa ilmassa, mutta kuitenkin moni nuori taiteilija oli hirvittävän epäileväinen tulevaisuuden suhteen. Ja ehkä tässä yhteydessä nyt vielä se tunsi itsensä kyvyttömäksi tulevaisuuden kuvitteluun. Ja syynä tähän oli se kokemus epävarmuudesta ja omasta prekaarista tilanteesta. Se epävarmuus oli kokemus siitä, että se aiheuttaa lyhytnäköisyyttä, vaikeuttaa sitä haaveilua ja typistää tällaista tulevaisuusajattelua. Ja nyt tietenkin vielä koronan kohdalla tämä varmasti vielä vaikeuttanut tilannetta. Ja sen vuoksi minusta onkin tosi tärkeää, että olisi kiinnittää huomiota tähän vision niihin kohtiin, jossa puhutaan taiteilijoiden edellytyksistä toimia, taiteilijoiden työolosuhteista ja tekemisen ehdoista. Ja tähän mä haluan vielä lisätä sen, joka liittyy tähän, josta on ollut tässä jo puhetta ja joka on mielestäni hyvin tuolla visiossa tuotu esiin, tilat työskentelyn edellytyksinä. Ja tähän Helsingin kaupungilla tietenkin isona kiinteistöomistajana on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa. Ja tästä keskusteltiin myös silloin tammikuussa nuorten taiteilijoiden kanssa. Tuli esiin sellainen tarve tällaista praktiikkaa, taiteen tekemistä tukevista tiloista, jotka samalla olisivat tämmöisiä yhteisöllisyyttä vahvistavia kohtauspaikkoja sekä taiteilijoille itselleen että myös yleisöille. Se, että miten nämä taiteen tilat voi tuoda sellaista fyysiset tilat, myös henkistä tilaa taiteilijoille, kun on niin kuin mahdollisuus keskittyä tekemiseen eikä niihin fasiliteettien etsimiseen. Ja näin myös taiteen tila yhteiskunnassa ja kaupungissa voi lisääntyä. Tästä mä ajattelin, että esimerkkinä Lapinlahden sairaala-alueen kehittyminen luovan alan ja semmoisen omaehtoisen tekemisen ja yhteisöllisyyden paikkana ehdottomasti asia, jota toivoo, että Helsingin kaupunki voisi ehdottomasti vaalia. Jos mä vielä saan lyhyesti sanoa tästä yhteistyöstä, mitä tässä peräänkuulutettiin. Mä aloitin siitä, että meidän on ikään kuin
monella tavalla yhtenäväisiä tavoitteita. Ja toiminta on kuitenkin monella tavalla myös erilaista säätiön ja kaupungin. Ja mielestäni on ollut hirveän ilahduttavaa se, että me ollaan vähän opeteltu toistemme toimintatapoja ja järjestetty yhdessä fiksu taiderahoitustapahtumia, jossa yhdessä rahoittajat ja toimijat ovat miettineet, mitä se kestävä taiderahoitus voisi olla. Ja tätä työtä on ehdottomasti hyvä jatkaa. Ja myöskin sitten yhtenä teemana esimerkiksi osaamisen kehittäminen taide- ja kulttuurialalla johtamiseen, jälkifossiilisessa maailmassa elämiseen ja näin edelleen. Niin näistä voitaisiin varmastikin keskustelua jatkaa. Kiitos. Kiitos Anna. Voimme varmasti iloita siitä, että yhtymäkohtia piisaa, niin kuin mikä ei mikään yllätys ole. Ole hyvä. Joo, kiitos. Taideyliopiston kannalta ajattelin nostaa tästä 3 asiaa. Meilläkin oli yliopistossa strategiatyö aika laaja vuonna 2019, koko vuoden laajat keskustelut yliopiston sisällä ja myös sidosryhmien kanssa. Ja siinä mielessä, kun luki tätä visiota, niin tuntui, että kaikki ne asiat, mitä siellä on pyörin siellä meidän strategiakeskusteluissa, on kyllä saatu mahdutetuksi tähän visioon, että tämä oli siinä mielessä aika hengästyttävä ja siinä mielessä toiveikas, että hyvä, jos edes osa näistä toteutuu. Mutta yksi ydinkohta taideyliopiston kannalta, kun me mietittiin meidän strategiaa, niin meillä oli koko ajan kirkkaana, että me ei voida vaan sanoa, että me edelleen halutaan kouluttaa ne parhaat mahdolliset taiteilijat Suomeen ja maailmalle. Että se ei riitä, koska maailma muuttuu ja me täytyy pystyä tarjoamaan myös meidän opiskelijoille näkymään siitä, että millaiseen maailmaan heidät koulutetaan ja miten he siinä pystyy toimimaan. Mutta meidän strategian 6 kärjestä 1 on, että vahvistamme taiteen ja taiteellisen ajattelun roolia yhteiskunnassa. Ja tämä ilahduttavasti tämä sama teema eri sanotuksin on tässä visiossa vahvasti esillä. Toinen asia, joka erityisesti ilahdutti, oli tämä Hanasaaren voimala, koska meillä on tilat. Taideyliopiston uudistila valmistuu tuossa Sörnäisten rantatielle teatterikorkeakoulun viereen ensi kesäksi, ja silloin meillä on valmiina meidän Sörnäisten kampus, toinen kampus sijaitsee Töölössä, ja me ollaan ajateltu, että tällä, että me saadaan Kuvataideakatemia ja teatterikorkeakoulu samaan kampukseen, ja että meillä on ylipäänsä vain 2 kampusta Helsingissä, niin sillä on merkitys myös tälle alueelle, ja jos tämä Hanasaaren visio, voimalaitoksen visio toteutuu, niin tämä tulee olemaan mahtava synergia. Ja tapahtumallisesti, siis me taideyliopisto tuottaa Helsingissä, me toimitaan toki muuallakin Suomessa, mutta Helsingissä yli 1000 julkista tapahtumaa vuodessa. Et me ollaan niin kuin myös siinä mielessä merkittävä toimija, ja siinä on varmasti mahdollisuuksia kaupungin kanssa monimuotoisempaan yhteistyöhön vielä kuin tällä hetkellä. Ja sitten 3. näkökulma, sama mitä Anna toi, niin tietysti kun me koulutetaan taiteilijoita, jotka valmistuu hyvin epävarmaan tilanteeseen, niin se, että tässä otetaan myös se taiteilijan asema ja työskentelyedellytykset esiin, on tosi tärkeää, koska meidän pedagoginen haaste opetussuunnitelmassa on, että miten me koulutetaan sellaisia taiteilijoita, jotka myös pärjää, että ei kouluteta osaavia taiteilijoita, jotka sitten ei halua edes valmistua, koska tilanne muuttuu heti paljon epävarmemmaksi, kun opiskelijalla on sentään jotakin niin kuin tukisysteemeitä ympärillä. Että nämä pointit. Kiitos. Joo, kiitos. Mä oon täällä tosiaan niin kuin taidekentän äänenä, yhtenä äänenä laajaan kenttään. Mä haluan myös kiittää työryhmää. Visio on todella vaikuttava ja kunnianhimoinen. Kiitos kaikille visionääreille. Upeaa työtä. Se, miten taide siellä määritellään, on mun mielestä tosi kirkas ja rohkea. Ja taiteen rooli yhteiskunnassa tärkeä ja vaikuttava. Siellä on tällaisia sanoja, mainitaan useita kertoja kuin osallisuus, moninaisuus, saavutettavuus toistuu täällä useita kertoja. Täällä on myös sellaiset sanat kuin onnellisuus, toivo, nautinto ja hyvä elämä. Että nämä on niin kuin arvoja, mitkä täällä niin kuin meidän niin kuin helsinkiläisten yhteisiksi arvoiksi nyt nimetty. Ja kiitos siitä teille. Sitten on se, että miten tämä laitetaan käytäntöön, miten velvoitetaan ja miten valvotaan.
ei pelkästään niin kuin kaupungin sisällä omissa toimialoissa tai omissa kulttuuritaloissa ja organisaatioissa, vaan myös kaupungin niiden tahojen työssä, joita kaupunki rahoittaa. Sidotaanko nämä arvot siihen rahoitukseen jollain tavalla ja miten pidetään siitä huolta, että oikeasti meillä on syrjimättömyyden periaate toteutuu, saavutettavuus toteutuu, ekologinen ja sosiaalinen kestävyys, turvalliset tilat. Nämä todella toteutuu. Et muuten ne jää sanahelinäksi, jos ei ne oikeasti, että mitä se vaatii ja mikä on taiteen ja kulttuurin rooli tässä, mistä Pasi Saukkonen omassa osuudessaan myös puhui siitä, että Helsinki vuonna 2030 on alueellisesti eriytyneempi ja mahdollisesti myös eriarvoisempi. Eli tämä eriarvoistumisen kehitys on todellinen uhka kaupungille, ja miten taide ja kulttuuri on sitä omalta osaltaan pysäyttämässä sitä sen tyyppistä kehitystä, joka on hyvin eri kuin mitä tämä visio. Tämä visio on se Helsinki, missä ei ole eriarvoisuutta. Ja mä olen sitä mieltä, että taide ei pelasta maailmaa, mutta taide voi pelastaa ihmisten elämän suuntia, että millainen elämä ihmiselle muotoutuu, millainen elämän polku. Että taiteella on siinä tosi iso asema. Eli taide voi myös itse asiassa pelastaa ihmishenkiä ja yhteisöjä ja voi tuoda ihmiset semmoisen merkityksellisen elämän, just sen hyvän elämän ja merkityksellisyyden kokemisen äärelle yhdessä muiden kanssa. Ihan muutama lyhyesti vielä. Sitten täällä lukee, että Helsingissä on rakenteet taiteen ja muiden elämänalojen yhdistämiselle vuonna 2030. Tämä on mahtava asia. Ja niitä rakenteita pitää luoda nytten. Ja että todella, jos kaupungista voisi tulla taiteilijoille yksi merkittävä työllistäjä, mitä tämä tarkoittaisi? Että taiteilijat voisivat myös työskennellä siellä kaupungin organisaatiossa. Että oikeasti tämä taiteilijoiden työpotentiaali, luovuus tulee eri toimialojen käyttöön. Tästä on jotain pilotteja olemassa jo, esimerkiksi Helgre ja ehkä Helsingin mallin työ osittain, mutta että miten nämä konkreettiset askeleet otetaan. Kiitos. Kiitos. Selvästi puoli tuntia on liian vähän pyöreän pöydän keskustelulle. Yritän tiivistää. Tässä oli erinomaisia ajatuksia ja ehkä minun tehtäväni on puhua jotain politiikasta. Mehän ei oltaisi oikeastaan edes täällä tänään, mikäli eräs viisas poliittinen päättäjä ei olisi tehnyt sen ponnen. Jokainen täällä, ainakin viranhaltija, tietää, että ne ponnet saattaa joskus olla hieman ärsyttäviä. Niitä tulee aika paljon, joskus pitkinä valtuustoiltoina, mutta sitten tulee niitä timantteja ja tämä on varmasti yksi sellainen. Valitettavasti taide- ja kulttuuripolitiikka voisi olla paljon suuremmassa roolissa poliittisessa keskustelussa ja myöskin siinä ymmärryksessä ja viestissä, mistä tänään on täällä puhuttu. Se ymmärrys myöskin siitä, että jos me halutaan puuttua eriarvoisuuteen, asuinalueiden kehitykseen, lasten ja nuorten hyvinvointiin, vanhusten hyvinvointiin, niin ei tarkoita vain lohkoja, vaan millä tavalla me pystytään luomaan sellainen Helsinki, jossa taide ja kulttuuri on mukana. Ja joskus tätä valitettavasti täytyy rautalangasta vääntää, mutta mä uskon, että juuri tämän kaltainen visio, joka toimii sitten varmasti tulevalle strategialle syötteenä, niin ainakin sitä kautta pystyy myös luomaan ymmärrystä ja edistämään juuri tässä visiossa olevia asioita. Mutta jos me mietitään politiikkaa ja niitä välineitä, kaikki mistä tänään on puhuttu, niin ainakin itselle tulee sellainen olo, että apua, että meidän harteilla on paljon asioita, ja niinhän se on, että viime kädessä poliittiset päättäjät päättävät rahoituksesta. Me päätetään strategiasta. Me tehdään ne konkreettiset päätökset kaupunginhallituksessa, kaupunginvaltuustossa. Mutta myös poliittinen päättäjä tarvitsee ymmärrystä,
hän tarvitsee viestiä, hän tarvitsee myöskin sitä keskustelua, joka toivottavasti täältä lähtee tänään eteenpäin. Ja sitten tullaan tällaiseen yleiseen julkiseen keskusteluun. Käsitys siitä, että olemmeko ylpeitä omasta kotikaupungistamme. Myös siihen poliittinen päättäjä voi vaikuttaa. Minkälaista keskustelua käymme? Miten me koetaan Helsinkiä omaksi kodiksi ja omaksi kaupungiksi? Ja sitten poliittinen päättäjä tarttuu signaaleihin, pitää olla koko ajan tasalla. Ja mä oon täysin sun kanssa samaa mieltä, että meidän pitää pystyä kaupunkina olemaan luotettava kumppani. Ja kuten tiedetään, niin myös siihen poliittinen päättäjä voi vaikuttaa. Hyvä, kiitos tästä. Ja niin kuin tässä on todettua, niin aika on tänään kovin lyhyt, mutta älkää huoliko, näitä keskusteluja, näitä pyöreän pöydän keskusteluja nimenomaan on tarkoitus jatkaa ja silloin on varmasti aikaa. Nyt päästetään näitä ajatuksia lentoon. Hyvät ystävät, haluaisitteko tässä ja nyt tämän seurakunnan edessä sitoutua uuteen yhteistyöhön jonkun tahon kanssa? Tässä olisi nyt mahdollisuus. Eli kenen uusia pareja? Kiitos. Iia, ole hyvä. Ehdottomasti, eli vielä niin kuin palatakseni tuohon yrityselämän tarpeisiin ja taiteilijan rooliin ja taiteilijan jossain määrin ehkä epävakaaseen ja epävarmaan tilanteeseen, niin mä sanoisin näin, että jotenkin ehkä itse oppinut 20 vuoden aikana demystifioimaan myöskin taiteen. Taide on siis todella niin kuin ajattelun ja ilmaisun muoto. Se on ihan yhtä relevantti kuin mikä tahansa muukin tapa ajatella ja ilmaista itseään. Ja näin ollen niin kuin näen, että niin kuin puhutaan taiteesta metodina, yrityselämässä on hyvin pitkään, varsinkin Suomessa, oltu tämmöisiä insinöörivetoisia ja me niin kuin tuijotetaan numeroita ja tehdään vakuuttavia exceleitä. Ja tosiasia on se, että yhä enemmän yritysjohtajatkin ymmärtävät, että tarvitaan sitä uudenlaista ajattelua, sitä uudenlaista tapaa hahmottaa niin kuin suhdetta ympäristöön, tuntea itsensä, hahmottaa nykytilaa ja myöskin luoda niitä vaihtoehtoisia skenaarioita. Ja tässä on niin kuin äärimmäisen tärkeää myöskin sellainen niin kuin taiteilijan itsetunto. Eli taiteilija voi yrityksessäkin toimia aivan yhdenvertaisena ihan siinä riskianalyytikon rinnalla erittäin merkittävässä roolissa ja auttaa niin kuin yritystä organisaationa kehittymään eteenpäin. Ja siellä on monenlaisiakin rooleja, jos voi ajatella. Et silloin kun itse on aloittanut opiskelemaan niin kuin taidealaa ja sitten myöhemmin niin kuin päätynyt tuonne yrityselämään, niin silloin puhuttiin aika paljonkin 90-luvun alussa yhteisötaiteesta ja oli tällaisia niin kuin kiinnostavia pilottihankkeita, jotka sitten käytännössä katsoen tutustutti niin kuin taiteilijan tapaa prosessoida maailmaa, prosessoida asioita niin kuin yrityksiin. Ja mä pidin sitä itse äärimmäisen kiehtovana ja lupaavana, ja sen takia olen myöskin sitä asiaa kohtaan kokenut missiota kaikki nämä vuodet. Eli toisin sanoen todella mielelläni luon nyt suhteen kaikkiin taiteilijoihin, kaikkiin myöskin Helsingin kaupungin taiteen toimijoihin, koska samaan aikaan sitten tarvitaan erilaisten keskustelujen fasilitoimiseen niin kuin päteviä tiloja ja päteviä niin kuin tavallaan kehyksiä sille keskustelulle. Se on sekä fasilitointia että sitten uuden synnyttämistä, mutta tämä visio antaa, se kuplii täällä vatsassa ja se on äärimmäisen hieno asia. Näin siis Iia Adelkreutz. Haluaisiko muut lyhykäisesti kertoa siitä, että kenen kanssa voisi nyt partneroitua joko henkisesti tai sitten jonkun konkreettisen asian ääressä? Maria, ole hyvä. Joo, ja saako vielä sanoa missä? Ilman muuta. Jotenkin itse tietenkin, kun on jotenkin elää nyt tätä hetkeä, niin mähän haluaisin jäädä tänne ja jatkaa kaikkien kanssa ja käydä sitä dialogia. Mutta se, mitä mä itse asiassa haluaisin ehdottaa on, että ja nyt mä en tiedä, voiko tällaisessa tilaisuudessa, mutta mentäisiin niin kuin haettaisiin niitä tyhjillään olevia tiloja ja siirryttäisiin sinne tekemään omia töitämme ja käytäisiin omien töittemme jälkeen tai ohessa tai lounasaikana niitä dialogeja. Että jotenkin onnistuttaisiin se arkinen kiire, se oman työn tekemisen tapa, tuomaan lähemmäs toisten työn tekemisen tapaa. Ja sitä kautta mä oon ihan vakuuttunut, että se ei olisi yksittäisten tapahtumien tai erityisten hetkien, vaan arjen kautta se moninaisuus ja kyky elää ihmiseksi ja hyvää elämää ja vaikuttaa niihin haasteisiin, niin parantuisi. Anna, te olette Koneen-säätiössä usein yhyttänyt erilaisia tahoja yhteen. Mitä uutta voisi tulla?
No varmasti hyvinkin monenlaista uutta. Nyt minusta tuntuu, että eletään sillä haastavia aikoja tämän koronan kanssa, että kaikenlainen kehittäminen tuntuu, että se usein tarttisi sitä, että me kohdataan ihan fyysisesti. Ja meillä on ainakin nyt vähän hiljaisempaa tuolla Lauttasaaren kartanolla tässä suhteessa, jossa tuodaan usein just eri alojen ihmisiä yhteen, tutkijoita ja taiteilijoita. Siitä tässä ei ihan hirveästi puhuttu tutkijoiden ja taiteilijoiden yhteistyöstä, jota Konesäätiö on pitkään edistänyt, ja mä näen, että siinä kyllä on myös yhä paljon mahdollisuuksia. Hyvä, kiitos. Ole hyvä. Joo, niin kuin Anna totesi, niin me toki tehdään paljon yhteistyötä jo, Taideyliopisto ja Konesäätiö ja muutkin säätiöt, myös Helsingin kaupungin kanssa meillä on aktiivinen keskustelusuhde. Ehkä mä tarttuisin tuohon Marin ihan henkilökohtaisesti tähän haasteeseen, että tehdä työtä jossain tyhjässä tai eri tiloissa ja keskustella, että minua ainakin kiinnostaa tämä niin kuin nimenomaan kaupunkitutkimuksen ja taiteen kannalta, mitä sillä olisi annettavaa taiteen koulutukselle ja tutkimukselle. Kiitos aloitteesta. Ole hyvä, Jesse. Mä luulen, että taiteilijoita ja taiteen kentän toimijoita kiinnostaa niin kuin kaikenlainen yhteistyö, kunhan taiteilijalla on myös niin kuin oma toimijuus, että sitä ei tavallaan viedä siinä tai silleen, että varastaa ideoita ja sitten tehdä niistä jotain semmoisia megahankkeita, jotka niin kuin valmistellaan suljettujen ovien sisällä ja töräytetään sieltä niin kuin ylhäältä käsin alas. Että kaikki tämmöinen, missä on niin kuin omaehtoinen, aktiivinen, ruohonjuurityötä arvostava, kuunteleva ja dialoginen toiminta, joka lähtee sieltä tavallaan, että kuunnellaan niitä hiljaisia signaaleja, että mitä siellä on meneillään, ja lähdetään niin kuin niistä kasvattamaan niitä isoja juttuja. Nasima, haluatko kommentoida ja sitten Iia lyhykäisesti? No kiitos, mä käyn joka päivä Lauttasaaren kartanon ohi, että mä oon miettinyt aina, että täytyy tulla kahville, mutta ehkä mä tässä yhteydessä kaikkien teidän kanssa olisi mielettömän arvokasta nähdä, ja jotenkin se keskustelu, sehän puuttuu tästä kaikesta, että kun me lähdetään, niin sitten aina ne kiireet tulee ja elämä vie mennessään. Mutta jotenkin tässä yhteydessä mä haluan sanoa ja kiittää yhden ihmisen täällä, joka on, vaikka hän on jotenkin ihanan jämptisti seisoi täällä näin ja kertoi hienosti asiansa, niin se on kulttuurijohtaja Mari Männistö. Hän on mielettömällä tavalla sitoutunut tähän vision eteenpäin viemiseen, ja se määrä työtä, mitä hän on tämän eteen jo tässä vaiheessa tehnyt, ja nimenomaan se työ lähtee siitä, että miten me saadaan koko kaupunki mukaan, niin siinä on sellainen nainen, jota kannattaa viedä oikeastaan minne tahansa, ja hän varmasti lähtee mukaan. Kaikki langat vievät kohti Mari Männistää, ja hänhän siis tässä totesi jo aiemmin, että hän ei voi matalalla kynnyksellä olla yhteydessä. Nyt mukavaa syksyä sinulle. Iia lyhykäisesti kommentoit, ja arvotkaa, meidän täytyy sen jälkeen lopetella. Ihan pienet puheenvuorot. Ihan lyhyesti vaan siihen tavallaan taiteilijan toimijuuden tai taiteilijan kokemuksen oman toimijuuden säilyttämisestä, niin se on sellainen asia, joka liittyy siihen taiteilijan itsetuntoon. Mun mielestä se on nimenomaan niin, että taidemetodina velvoittaa taiteilijan pitämään kiinni omasta integriteetistä. Että se on nimenomaan se lisä, jonka taide ja taiteilija voi tuoda esimerkiksi yrityksiin, että nimenomaan kyseenalaistaa totuttuja malleja. Että tarkoitus ei suinkaan ole, että ikään kuin antaisi itsestään jotakin olennaista pois. Onko jollakin polttava tarve lausua vielä jotain? Kiitos. Kuten sanottua, tämä oli hyvin tiivis avaus, mutta ideana on se, että pyöreän pöydän keskustelut jatkuvat. Eli kiitoksia teille. Voitte palata pöytiin. Ja järjestäjille minulla on kysymys, jäikö meillä yksi välisoitto kuulematta ja halutaanko me se kuulla? Noniin. Me aletaan lopetella tätä tilaisuutta täällä Suvilahdessa, ja toivottavasti monet ovat vielä ruutujakin ääressä meitä seuraamassa. Tämä visio löytyy Helsingin kaupungin nettisivuilta hel.fi taide- ja kulttuurivisio 2030. Suosittelen erittäin lämpimästi tutustumaan tähän. Herättää ajatuksia taiteen ja kulttuurin merkityksestä koko kaupungille ja saattaa myös aiheuttaa liikutuksen tunteita. Työryhmän toive ja tavoite on ollut, että keskustelu jatkuu tästä monipolvisena ja monilla tahoilla. Ja minusta se on hieno asia, että tämä on tosiaan suunnattu kaupungille, mutta myös kaupunkilaisille, eli meille kaikille. Eli
Keskustelu tosiaan jatkuu julkisilla foorumeilla, kaupungin omassa organisaatiossa, poliittisten toimijoiden kesken, taiteen ja kulttuurin kentällä ja sitten helsinkiläisten kesken. Kaupunki kutsuu koolle syksyn aikana pyörän pöydän keskusteluja yhteiskunnan eri tahojen kanssa, eli varmaan sitten fasilitoi näitä keskusteluja. Nyt kiitoksia erittäin paljon, näkemisiin, pysytään terveinä, pidetään toisistamme huolta ja aina välillä muistetaan, että ilman taidetta ja kulttuuria meillä ei ole paljon mitään. Kiitoksia.